Tommi, Laura, Sami, Riikka, Ritva, Marko, Sasu, Juuli, Ari, Eero, Sirpa, Topi. Pertti, Leevi, Sari, Antti, ei näitä muista, Vesa, Pekka, Netta, ja Lamari. On sekin. Me chopettelee näitä nimiä, kato, kun näistä meidän Facebook-tykkääjistä, niin 2,5 tonnia täyteen, niin arvotaan kausari. Onko se täällä jo? Mä oon siellä jo, mutta okay. Se on kaveritkin. Hyvä. Pitää itsekin muistaa.